Se on moro. Nyt olisi härkänen uudistus meidän verkkokaupassa ja katsotaan sitä vähän yhdessä. Eli jos sulla on jonkin määrätyn öljyluokituksen öljyhakusessa, niin aikaisemmin on itse pitänyt tehdä se tutkimustyö, mutta nyt voit antaa meidän kaupan tehdä sen sun puolesta. Esim. Volvon VDS 4.5 luokitusta haettaessa kirjoittaa hakukenttään VDS, välilyönti 4.5 ja välilyönti sen takia, että haku löytää etsimäsi tuotteet välimerkeistä huolimatta. Hakutuloksiin tulee kaikki ne tuotteet, joilla tuo kyseinen luokitus löytyy, ja viskositeetillä ei tässä kohtaa ole merkitystä. Mutta jos halutaan vaikkapa vain 10V40 tuotteet näkyviin, niin käytetään haun lisärajausta kirjoittamalla siihen taas 10V välilyönti 40, ja tadaa, hakutuloksessa on vaan ne halutut 10V40. Tuotteen lisätiedossa näkyy vähän liirumlaarumaa itse tuotteesta sekä öljyluokitukset, joista voidaan varmistua, että tuo VDS 4.5 on esim. Tässä mobiilin öljyssä paikallaan. Ja jos haluaa tuotteesta muutakin kuin liirumlaarumit, niin katso lisätiedot painikkeen kautta pääset valmistajan sivuille lukemaan sitä oikeaa tapaa. Ja tuotteen alta voit myös tarvittaessa ladata käyttöturvallisuustiedotteen, jälleen yksi tadaa lisää. Selatessa vaikkapa Championin tuotteen lisätietoja, niin nähdään, että luokitukset on jiirissä. Ja samalla lailla päästään valmistajan sivuille tsiikaan siitä kuuluisasta faktasta, vaikkapa kinemaattisia viskositeetti-indeksin jähmäpisteitä vai mitä niitä nyt olikaan. Sitten, kun oikea öljy ja oikea astiakoko on löytynyt, niin lykkää tuota ostoskoriin, jossa pääset vielä halutessasi tekemään tarkistusta, jos ei ole jo tarpeeksi varma fiilis tässä kohtaa. Tilaus eteenpäin ja tuotteet huomiseksi perille kotiin, tallille tai noudettavat lähimmästä myymälästä. Helppoa, niin kuin se kuuluisa heinänteko, vai mitä?